peluutustenne ketjujen muutosta. Ari-Pekka Selin tuossa sanoi, että on tehty läpi kauden ja sitä tehtiin myöskin eilen kesken ottelun. Virta. Kova kamppailu päätyy. Kiilholma tulee riistämään kiekko. Nyt on paikka ja Siiki nostaa ylähyllylle. Irtokiekko maalin eteen ja Siiki 1-0. Kolme 33 pelattu ottelun avaus erää. Oskari Siiki rokottaa, kun kiekko tulee kuin tarjottimella. Antti Kerälän aloitusvoitto Tommila laukoo. Nyt on Nuto paikassa, mutta siitä vielä kiskaisee ohi maalin Tommila. Vastaan tulee Dave Spina. Kiekko laidasta Kerälä lähettää kohti maalia. Georgiev torjuu. Sitten Emri laukoo ja nyt tulee loistava paikka ja aivan ylähyllylle tämäkin laukaus. Antti Kerälä nakuttaa tasoituksen. Loistava vaihto Ässien kolmoskentältä ja sentteri Kerälä tasoittaa 1-1. Keskialueen trappi vastassa, mässät on tiiviinä ja siitä tulee katko. Nyt tulee Jouka Juhola. Juhola, pääseekö rystylle? Kyllä pääsee, mutta Georgiev seuraa hyvin tämän tilanteen. Potku riittää, Jouka Juhola, näitä nuoria kykyjä, 19-vuotias pelimies. Elmeri Eronen lähtee vauhtiin, tulee kohti keskialuetta. Kiilholma pyrkii pysymään vielä kyydissä mukana. Eronen. Taavitsainen laukoo ja kiekko on maalissa! Kiekko on maalissa! Hetken näyttää siltä, että Andreas Bernard saa sen kiinni, mutta mitä vielä? Taavitsainen räjäyttää Turkuhallin 2-1. Nyt se kantaa sitten hedelmää, kun loppuun asti vetää. Siitä laukaus ja se lirvahtaa Andreas Bernardin kainalosta sisään. Topi Taavitsainen, numerot 2-1. Puolustuksessa Eronen ja samalla on tuohon 2-1 johtomaaliin lisätty myöskin Oskari Siiki syöttäjäksi, joten Siiki tänään 1+1. Virta toiselle puolelle ja mikä laukaus! Tomi Kallio painaa suoraan syötöstä munkkia uuniin! 3-1! Loistava levitys, Patrik Virta jakaa ja Tomi Kallio laukoo 3-1. Viljanen keskialueella ottaa vastaan. Ässät hakee samalla vaihtoa. Siitä levitys toiselle puolelle. Nyt tulee ruotsalainen hyvin keskelle ja siihen Lätty lävähtää! Ja Georgiev! Aivan loistava hanska torjunta. Nyt oli nopeasti pelattu hyvä paikka siihen Arttu ruotsalaiselle, mutta juuri sillä hetkellä, kun pitää kiekkoa ottaa kiinni, tärkeällä hetkellä, tämä myöskin Aleksandar Georgiev tekee. Ässillä jälleen 6 kenttäpelaajaa. Seppälä. Ronski taklaus Heikkiseltä. Makkonen. Ojamäki ei pääse raiteille ja sitten lähtee laukaus. Bertrand laukaus jää matkalle. Spina. Kohta lähtee viimeinen minuutti käyntiin. Spina pelaa pystyyn. Onko ratkaisun paikkaa? Siinä on ratkaisun paikka. Ja TPS tulee tämän ottelun voittamaan. Tomi Kallio illan toinen maali. Se lävähtää tyhjään rysään, kun minuuttia 2 sekuntia on varsinaista peliaikaa pelaamatta. 4-1. Tämä homma on tältä osin selvä.